Oi vittu! Mitä sä teet? Jaha, täällä on kyllä. Winter DH. Häh, niin hieno! Oh, hei! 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 Mitä tapahtuu? Kato mihin uppo. Sama kuin äsken. Oh shit! Bermipoika. Se ei oo istu. Jarrut ei tehny mitään. Ei vii. Älä niin otti kipeätä. Eikä! Velikkä stemmiä. Loivalla vaan, hyvä. Mä haluun nähdä. Hyvä. Go. Yep. Shit. Oh shit. Joo, joo, pari kertaa. Hei, tää on slope style. Oh shit! On se vaikee! Se on sairaan vaikee kyllä. Ei jumma. Oi vara! Nyt on jumis, hei! Ei ookaan! Kato, oman elämän ninja! Oh shit! All right! Oho! Hyvä alo. Hyvä. Ei se vaan slaidas tossa. Hieman lähellä toi kivi. Siinä se oli. Joo. Day of doom. Whoop. Ville!
Ai jumalauta. Ehkä mä kävelen tässä sun perässä vaan. Good luck. Good luck, hey. Ei vittu mitinä! Okei, tää oli aika takia. Meni joku rajalle. Näin se tee! Mä en edes pääse ylös. Ei, tässä pitää vetää tuiskat tuohon vasemmalle, niinku Ville. Ui juma! Hei! Hei! Ei mä pääse saa pysähdettyä. Mistä sä menit? Joo hyvä, slope timing vaan. Kyllä. Yeah. Noja, hyppää penkiltä pois, ihan niinku traaginen noja. Yeah. Joo. Hyvä fillaroi. Voi lähteä.